Onko mulla lentsitkin? Okei, mitäs mä olen täällä luontevasti? Mä laitan kyllä painan päähän. Okei. No niin. No niin. Eero ja Antti, esitelkää itsenne. Antti, ole hyvä. Kiitos. Mun nimi on Antti Seppänen ja olen 5. vuotta sosiologiaa opiskelen tuolta täällä Jyväskylässä. Ei tähän väliin enempää. Eero sanoo. Jatkaa. Joo, mä olen Eero Vänskä ja opiskelen myös 5. vuotta sosiologiaa täällä Jyväskylässä. Aikaisemmin tullut opiskeltua Helsingin yliopistolla vähän sitä sun tätä. Tästä päästikö seuraava kysymykseen, miten päädyitte tänne? Mä henkilökohtaisesti hain lukemaan sosiologiaa vuonna 2007 Helsinkiin. En päässyt. Yritin seuraavana vuonna uudestaan. En päässyt edelleenkään, jotenka tulin Jyväskylään, koska tänne pääsin. Joo, itsellä oli vähän semmoista samanlaista hakua, mutta silleen tuli vähän mietitty, että ehkä niinku ammattikorkeakoulu ei ole se mun paikka, että ehkä voisi yliopistonkin kokeilla, mutta siinä ehkä sitten mulla sopivasti meni, että mä kokeilin yhtenä vuonna sitten historian perusopintoja avoimessa yliopistossa Helsingissä. Ja sitten se vaikutti ihan pätevältä touhulta, niin sitten mä sen vuoden aikana hoksasin, että ehkä tuonne sosiologiaan voisi hakea. Ja siitä se sitten. Miksi sitten Jyväskylä? Miksi ei Tampere tai Turku? Miksi Jyväskylä? No, itse hain sinä vuonna, kun pääsin tänne, niin myös Helsinkiin ja Joensuuhun. Ja siinä sitten kävi niin, että Helsinkiin en päässyt, mutta Joensuuhun ja Jyväskylään pääsin. Sitten ehkä niistä kahdesta, niin sinänsä olisi ollut ihan sama, mutta ehkä se kuitenkin vähän kuulosti pikkusen isommalta tämä Jyväskylä kuin Joensuu, niin se oli silleen helpompi vaihto. Niin, eli sosiologia Jyväskylässä on kadottanut. Niin. Ei pätkääkään. Jyväskylähän on ihan ok kaupunki, mutta Jyväskylän yliopisto on tosi hyvä paikka. Opetus on ollut. Joo, opetus on kyllä niinku siis hyvää laatuista niinku, ja tietenkin tää on aina tämmönen kysymys, että ei tää missään Cambridgeen voikaan verrata, kun ei oo semmoiseen päässyt, mutta niinku mitä nyt on ymmärtänyt Suomen mittakaavassa, niin kyllä todella hyvää opetusta, että tänne vaan. Joo. No, mitäs sitten, te varmaan valmistutte pikkuhiljaa tässä, kun on 5. vuosi menossa. Mitäs teistä tulee isona? No, sä oot ehkä vähän lähempänä sitä valmistumista kuin minä, mutta Niin. Vastaa sä. Vastaan. Mä tosiaan opiskelin aikaisemmin, ennen tänne Jyväskylään tulla, opiskelin 4 vuotta Helsingin yliopistossa. Vähän sitä sun tätä sain sieltä sivuaineen taidehistoriasta sekä erinäisiä pisteitä, muun muassa sosiologian perusopinnot. Niin tämän tähden mä oon nyt valmistumassa jo 5. vuonna, muutenhan mulla olisi kestänyt nämä opinnot vielä paljon pidempään. Mä teen gradua yhdyskuntasuunnittelusta Kankaan alueella ja siis keskityn siihen osallistuvaan suunnitteluun. Ja tarkoituksena olisi fokusoitua tuonne aluesuunnittelun puolelle tekemään jonkinnäköistä tutkimusta tai konsultaatiota tai jotain sen tyylistä toimintaa. Kyllä. Aha, mitä tapahtuu. Mutta sepä se on, että tämä sosiologia on sinänsä niinku semmoinen ala, että tässä niinku opintojen myötä sitten kannattaa kyllä sitäkin alkaa katsoa, että niinku, millaista esimerkiksi sitä gradua lopputyötä alkaa tekee, että sillä voi jo aika paljon määrittää sitä niinku osaamistaan sitten. Että kyllä monenlaisissa paikoissa tarvitaan semmoista niin kuin sosiologista konsultointiapua, että sillä voi jo määrittää niin kuin kaiken oikeastaan sitten heti maisteruuden jälkeen. Joo. No, jos tätä saa lopussa mainostaa, niin minkä takia jokaisen, joka tämän videon näkee, kannattaisi tulla Jyväskylään opiskelemaan yhteiskuntatieteitä? Niin, no varmaan suurin syy on se, että
löytyy kiinnostusta aiheutta kohtaan, että se, että no miksi Jyväskylä, niin kyllähän tämä nyt ainakin itse on tykännyt sille, sanotaan nyt vaikka Helsinkiin suhtaututtuna, niin itse on tykännyt tästä kaupungista silleen, että tämä on tosi opiskelijapainotteinen kaupunki, että täällä on mitä 120 000 ihmisestä, niin 40 000 on opiskelijaa. Että onhan se melkoinen pömpsä ja silti kaikki tapahtumat keskittyy semmoiselle alueelle, että sä voit vartissa pyöräillä minne vaan. Niin siitä mä ainakin tykkään, että semmoinen ei ole mahdollista Helsingissä. Että täällä niinku kampusalueetkin on niinku paljon lähempänä toisiaan, että semmoinen aspekti täällä löytyy. Anttihan sä kiteyttää on loistavasti. Joo. No ei mä varmaan enempää tätä vaivaa. Ei tähän väliin. Olisiko Steffi vielä esittäytyä? Se on vähän ujona päällä kameraissa. Joo. No mutta kiitos teille. Kiitos. Kiitos. Tsemppi. Yes. Suomi maa. Onko se valtakunta?